No mitä kaikkea kuuluu näin pitkässä syysajasta lähtien? Muistatteko kun sanoin, että mä laitan sen uuden videon, joka on spesiaalivideo? Niin, ja sitten mä laitan sen, mut kaikki sanoitte, että näe sitä. Sit mä kerroin, että te näette sen vain, jos olette tilanneet minun kanavani. Ja jos te pitää kysyä erillistä linkkiä sille videolle, koska se on piilotettu muilta ihmisiltä, koska ne, jotka ei oo tilannut mua, ne nauraa ja haukkuu mua. Joten teidän pitää tilaa mut, et mä tiedän, että te ette pidä piikkaamosta. Ja sitten teidän pitää kysyä mut yksityisviestintistä linkkiä. Niin sen jälkeen vasta te saatte sen videolinkin. Ja se on tosi hyvä, se on paras video tähän mennessä. Ja siinä mä näytän teille jotain tosi siistiä ja se kestää vähän enemmän se video. Ja se on erilaisia koottuja pätkiä, joten et ole vähän yhtään nähnyt. Kiitos ja näkemiin. Heipä hei!